Termus ja tervetuloa Tekniikka-luolaan. Tänään katsotaan vähän, että mitä täältä paketista löytyy. OnePlus Nord 3. Ensituntumat. Videot otettu kaupallisessa yhteistyössä OnePlusan kanssa. Tervetuloa mukaan. No ensimmäinen Nord julkistettiin vuonna 2020. Se oli heti suhteellisen kova menestys ja muutenkin Nord-sarja on ollut varmasti yksi suosituimmista, mitä OnePlusalta löytyy. Ja nyt sitten ollaan päästy Nord 3:een, 2:n ja 2T:n kautta. No, ensinnäkin paketista löytyy itse laite. Sitten 80 wattin supervoklaturi ja USB-A, USB-C piuha. Näiden avulla tuo akku latautuu 60% noin vartissa ja sitten täyteen latinkin hippasen yli puolessa tunnissa. Ja tosiaan kun 5000 mAh on tuota akun kapasiteettia, niin voisi kuvitella, että akun kestokin on ihan mallillaan. No itse tämä laite antaa mukavan vaikutelman. Siinä on hyvin tämmöinen nykyisistä Nordeista tuttu muotokieli. Tuosta löytyy pääkamera, sieltä löytyy sitten ultralaajis ja 2 megapikselin makro. Edestä löytyy sitten luonnollisesti etukamera, mutta käydään kameroita vähän myöhemmin sitten läpi. Siitä mä tykkään, että näytön kehykset on pienentyneet jossakin määrin. Itse asiassa prosentuaalisesti ne on tullut jonkun verrankin alaspäin. Ja tämä pieni tämmöinen pykälä, tässä on tasaiset reunat ja semmoinen pieni pykällys tossa. Ja tämä takakuorikin kaartuu pikkusen tonne kehystä vasten. Ja mikä tärkeintä, kuuletteko sen? Se on alert slider, eli tilakytkin. Se löytyy Nord 3:sta. Alhaalta löytyy USB-C-liitäntä ja SIM-kelkka. Siinäpä ulkoiset meiningit tästä laitteesta. No sitten jos laitteen speksejä mietitään, niin RAMia tästä löytyy joku 8 tai 16 gigaa ja tallennustilaa 128 tai 256. Laitteen järjestelmän piirinä hyrrää Dimensity 9000, eli sama mikä löytyy OnePlusan tablettilaitteesta, OnePlus Padista. Ja tämä vaikuttaa ainakin omien alkutestien perusteella ihan suhteellisen pätevältä. Ja sen mitä tuossa Padissäkin on sitä käytellyt, niin kyllä tämä ihan hyvän suorituskyvyn tarjoaa. Voidaan puhua jo niin sanotusti lippulaivaluokan järjestelmän piiristä. Nord 3 myötä päivityslupaus on päivittynyt 3+4, eli tämän suhteen ollaan myös vähän lähempänä lippulaivakategoriaa. Luonnollisesti vielä mitään mittavaa testi rupeamaan ei ole alla. Mä oon pikkusen pelaillut, ajanut muutamia stressitestejä tuolla, normaali käyttö ja sitten kuvia tietysti ottanut laitteella. Ja kaiken kaikkiaan toi OxygenOS 13.1 toimii oikein mukavasti kaikilla osa-alueilla. Sitten jos kameroita käydään pikkusen läpi. Tämä on oikeastaan yksi mun lempiasioista tässä laitteessa, eli pääkamerana on tuo 50 megapikselin IMX890-sensori, mikä löytyy OnePlus 11-laitteesta. Eli siinäkin on saatu semmoista tietynlaista lippulaivameininkiä tähänkin koneeseen. Ja tässä on nyt sitten vähän esimakua, että mitä sillä saadaan aikaiseksi. No sitten ultralaajis tuolla takana 8 megapikseliä 112 astetta on se kuva-ala siinä. Se ei mukavasti komppaa ton pääkameran tekemistä. Ja sitten siellä ultralaajiksen vieressä majailee tuttu turvallinen 2 megapikselin makro. Mennään eteenpäin.
OnePlus Nord 3 etukamera kykenee 1080p videotallennukseen 30 kuvaa sekunnissa laadulla. Tältä se näyttää ja kuulostaa. Ja hyvää kesää kaikille. Ensivaikutelmiensa puolesta OnePlus Nord 3. Se rupeaa jo pikkusen kolkuttelemaan semmoista, tai oikeastaan ehkä hämärtään sitä lippulaivan ja sitten tämmöisen peruspuhelimen eroa. Jos otetaan kolme mun lempparipiirrettä tästä laitteesta, niin se on toi pääkamera, sitten toi järjestelmäpiiri ja ylipäätään ehkä tää kokonaisuus. Tämä on semmoinen mukavan jämyn tuntunen kone. Mutta oikeastaan siinä nyt alkuun meikäläisen mietteitä OnePlus Nord 3. Tarkempi arvostelu tulossa myöhemmin, joten pysykää tutkalla. Ja ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.